kuuluu ja siellä tulee raketteja. Ja meillä on omat raketit täällä. Kato, pikkuraketti. Sitten tuota. Ei syttyy. Ei ne syttyy. Missä ne raketit? Ne lisää. Topias, älä tunge sitä päätä. Joo, joo. Joo. Täti katso. Siellä on kuu siellä. Täti katso. Joku on jo palannut. Laittaisiko joku raketin? Tuolla näkyisi valkoista lähetettävät raketit tuolla. Nyt ei katso taivassa aika selkeä. Mutta ei tähän aikaan kukaan näe. Vielä ne innostuu aina johonkin 10 aikaa. Tasatunnin. Paljon kello on? Yleensä mitä innostuu aina tasatunneihin. Kello on 21.53. No niin, kohta varmaan. Kyllä niitä tulee, mutta ne ei tule meille. Joo, mä tiedän. Älä huuda, please. Joo, lopetat. Niin, paukku. Mut katsopa meitä. Nää on meidän raketti. Toiset heittää tämmösiä. Nää on meitä. Tästä voi katsoa kovaa tästä. Video.